pyöräilyä, lihaskuntoa ja sitten mä kävin juokseessa Öibärinmäkeä kerran viikon kipeä. Siis viikon pohkeet ja reidet, ne on niinku kivikovat. Laita kantapäät takaosan elektrodeihin. Moi. Tartu kahvoihin. Bodytestisi alkaa. Lauantaithan on ollut hankalia tässä kyllä viimeisen reilun kuukauden ajan, eli oli festareita, oltiin reissus ja kaveri 50-sillä ja golfreissu ja häät ollut. Käytännössä se, mitä sä viikon aikana saat pois, niin se tulee päivästä takaisin. Se on kyllä kovan työ ja tuskan takana. Siis yksi lauantai pilaa koko viikon. Se on käytännössä lauantai-ilta ja se alkoholi, mitä silloin menee, niin sillä saa pilattua siis koko 4-5 päivää. Aivan jäätävät tulokset ja kerron meille, paljonko on paino tippunut siitä, kun ollaan aloitettu. 22,3 taitaa olla tarkka. Jäätävämpää on ehkä tämä senttejä vyötäröltä. Joo, ja mikä tärkeintä, niin meillä on vielä 4,5 kuukautta aikaa. Ja mikä tärkeintä, että sulla on hyvä olo ja sä voit hyvin. Voin paljon paremmin. Mutta sä syöt tosi hyvin, sä syöt monipuolisesti, joo, paljon kasviksia, paljon erilaisia ruokia. Sitten sulla on hiljaten halu kokkailla kaikkia erilaisia uusia. Onko ollut yhtään nälkä? Ei kertaakaan. Ja se on se juttu. Joo. Rasvaprosentti sulla on ollut 41,8 ja tuolla se on nyt sitten 32,3. Joo. Ja ihan oikee. 22 kiloa tippunut paino ja nyt lähdetään pyörän päälle, katsotaan mitä kunnolle on tapahtunut. Joo. Eli pyörätesti ja poljot niin kauan kuin jaksat ja lähdetään katsomaan mikä se sun kunto on. Miltä rasitus tuntuu? Vastaa kysymykseen siirtämällä osoitinta. Hengittelet vaan. Sulla on hyvä tahti, sun ei tarvi yhtään kiristää. Tosi hieno kymmenee. Aivan jäätävän hyvää taistelua. Vielä vaan Mika. Hyvää. Paljon vielä. Vielä, anna mennä vaan. Vielä on 280, mutta sä jaksat kyllä. Tosi hienosti. Se oli 28 viimeksi hapenottokyky, nyt se on 36. Sä olit siellä erittäin heikossa, joo, alkuun ja nyt ollaan sitten lähempänä keskitasoista, eli tuolla. Tosi mahtavasti mennyt. Me ollaan nyt puolivälissä, ideana on, joo, ollut se, että ollaan tehty paljon peruskuntoa, peruskestävyyttä ja kunto on noussut kyllä aivan äärimmäisen hienosti. Suunta oikein. Kyllä. Mä perustin sellaisen ryhmän kuin Läskinlahtaajat. Meitä on 84 jätkää mukana. Meidän keskipaino oli joku 104, kun aloitettiin, niin kahteen ekaan viikkoon me oltiin laihdutettu 171 kiloa ryhmässä. Kaikki osallistujat laittaa 30 euroa panokseksi. Kaikki, jotka pääsee tiputtaa 10% painostaan 23. joulukuuta mennessä, niin jakaa sen potin. Kaikki, jotka haluaa oikeasti tehdä pysyvän elämäntapamuutoksen, niin se on kaikille mahdollista. Ja en mä ole suostunut kompromissaan kaikkeen, että mä edelleen nautin elämästä lauantaisin. Mutta mä palaan ruotuun aina sunnuntaisin, että jotain tätä paheita ja nautintoa pitää olla. Se on todistetusti saa helpostikin 22 kiloa tiputettua 5 kuukauteen, jos syö kurinalaista ja liikkuu arkisin. Aluksi mä oon inhonnut kasvisruokia yli kaiken, mutta nyt kun mä oon tutustunut kasvisruokaan, niin se on rikastuttanut mun ruokavalioa. Se, että ei aina ota sitä punaista lihaa, niin se on monipuolistanut kyllä ruokavalioa ja hyvinvointia. Ja senhän huomaa oikeasti nyt, kun mulla on tää suunnon kello ja sitten ourasormus, niin se kyllä kertoo valitettavasti, että jos syö punaista lihaa paljon illalla, niin pilaa yöunet täysin. Se on vaan näin.